Kaksi viereikkäistä kuntaa eri maakunnissa, Kankaanpää ja Kauhajoki. Kumpikaan ei eroa toisistaan monissakaan tilastoissa. Paitsi että Kauhajoki käyttää vuodessa 124 000 euroa enemmän rahaa nuorisotyöhön. Siitä on nyt ollut kyllä meillä keskustelua, kun on niin kuin verrattu kuntia, että Kankaanpäässä on pienemmät resurssit kaikella tavalla kuin, niin kuin moniin verrokkikuntiin nähden. Ja me tiedostetaan se itsekin, että meillä on hyvät resurssit moneen muuhun kuntaan nähden. Siihen on monia syitä, miksi näin on, mutta yksi selitys löytyy valitettavasti vuoden 2008 koulusurmista. Välikohtauksessa sai surmansa 11 ihmistä. Niin kuin joka paikassa keskustellaan siitä, että mikä se on se merkitys siihen ennaltaehkäisevään työhön satsaamisessa ja mikä on niin kuin minkäkin työn merkitys siinä ennaltaehkäisevän työn kentässä. Mutta että kyllä mä koen, että täällä niin kuin se muistetaan ja muistetaan se, että mikä oli myös nuorisotyön merkitys silloin siinä jälkihoidossa. Me ei todellakaan tehty sitä yksin ja täällä oli monta muuta hanketta ja täällä oli niin kuin tosi paljon resursseja ja niitä lisättiin. Mutta että kyllä niitä jäi myös sitten meille niin kuin olemaan. Kankaanpäässä ollaan tietoisia Kauhajoen resursseista ja nuorisotyöntekijät ovat nostaneet asian myös esiin. No meillä oli, miten muistan, onko sitten 2 vuotta vai kauan sitten, meillä tuli sellainen konsultti selvittämään niin kuin tätä tarvetta, kun me siitä nostettiin vähän meteliä, että tarvitaan lisää työntekijöitä ja näin, niin sitten sitä lähdettiin selvittämään konsultin kanssa, niin siinä niin kuin huomattiin se, kun vertailtiin niitä kuntia. Heidi ja Terhi ovat saamassa lisäkollegan, mutta asiasta on pitänyt käydä keskustelua sekä lautakunnissa että kaupunginhallituksessa. Täytyy niin kuin avata näitä asioita, että kun he vaan niin kuin vaatii, että pitäisi pitää tilaa auki enemmän ja sitten koitettiin sanoa, että no kun ei riitä ihmiset ja ei niin kuin sitä oikein ehkä ymmärretty sillä tasolla ja sitä, että mitä kaikkea tämä työ niin kuin oikeasti on. Että se ei ole enää sitä, mitä se on joskus ollut. Moni kuvittelee tosiaan, että tulee tänne vaan pelailee ja juttelee ja keittelee kahvia. Sitten kun tuli tämä konsultti, joka teki tätä selvitystä, niin toivoisin, että siinä ehkä aukesi sitten, että mitä kaikkea oikeasti tähän työhön kuuluu. Ja että jos ei ole väkeä, niin ei niin kuin pysty sitä, ei vaan pysty tekemään. Että kun kysytään, että eikö siihen voisi joku kolmas sektori tulla, niin sitten niin kuin joutuu avaamaan sitä, että voi tulla lisäkäsiksi, mutta ei pelkästään pyörittämään tätä, että niin kuin, kyllä siinä tarvii olla se ammattitaitoinen ihminen, joka tietää nämä nuoret, koska kyllähän ne sitten lähtee pelaamaan, jos aikuinen on vietävissä eikä ole tarpeeksi tiukka ja tiedä esimerkiksi nimeä ja että kuka sä olet, niin et sitä on tarvinnut perustella, että kuka tahansa tähän ei voi tulla, eikä varmastikaan yhden illan jälkeen välttämättä haluakaan tulla. Että sellaisiakin, meillä on ollut sellaisia kokemuksia työntekijöistä, jotka eivät ole omannut alan koulutusta ja he tykkää olla nuorten kanssa, niin he haluaa tulla tähän. Ja sitten ne on niinku viikon jälkeen sitä mieltä, että kuka hullu tässä tätä työtä tekee.